No niin. No ei ilmeisesti sen kummemmin muita ajatuksia nyt tässä tuu, että mitä ottaisi esille. Eli te, jotka olette tallennetta katselemassa, niin me tuossa käytiin semmoinen pieni kuulumiskierros näiden tässä ammatillisen XR-digimiitissä tänään 28.5. kerralla olevien kanssa ja ajateltiin, että ei tallenneta sitä osiota, että otetaan vaan tämä nyt, kun ruvetaan puhumaan nyt varsinaisesti niin kuin ammatillisesta ja XR:stä. Ja vähän tuossa huutokaupattiin, että kuka haluaisi kertoa mitä, ja mulla on takataskussa sitten pikkusen, niin kuin, mitä Omniassa on tehty erilaisissa kumppanuusverkostoissa, niin niistä voisi ottaa vähän asian pohjaksi. Niin lähdetäänpä siitä sitten liikkeelle. Pistän tuosta yhden ikkunan jakoon, vaikka ei varsinaista esitystä on. Mä otin muutamat nettisivut tuohon taustalle jo, niin on helpompi puhua. Mikä olisi oikea? Tuo. Noin, nyt näkyy varmaan semmoinen sivu virtuaalitodellisuus Omniassa. Ja tämä on Pete Stocklin tekemä nyt jo, niin kuin näkyy, niin tulee 2 vuotta ikää ja meillä on sen jälkeen tapahtunut, että tämä olisi aika päivittää, mutta tämä saattaa olla semmoinen sivu, että tähän sitten teillä tulee jotain ajatuksia palata, niin tuo on yksi semmoinen mahdollinen lähtökohta. Pistetäänpä se vielä tuonne chattiinkin tuo linkki. Mutta tästähän puuttuu paljon semmoista uutta. Esimerkiksi just viime viikolla meillä oli tuolla Espoon Otaniemessä, jossa meillä on Omnia Makerspace, niin meillä oli siellä lähiopetuksena Ytojen tieto- ja viestintätekniikan vapaasti valittaviin kuuluva moduli tai kurssi, joka oli mä en muista mikä se virallinen nimi oli, mutta työn nimi oli niin kuin immersiivisyys ammatillisessa oppimisessa. Ja siinä sitten opettaja Sonja Kärkkäinen, niin hänen kanssaan käytiin läpi ammatillisesta näkökulmasta ja kokeiltiin siellä, meillähän on, siellä on Oculusta ja siellä on HTC Viveä ja mitä muuta, Acerin VR-laseja. Niin. Kokeiltiin sitten monenlaista ja käytiin läpi, että mitä on VR ja mitä on AR, miten niitä tehdään ja miten 360 toimii. Ja jotakin tuossa on nyt tuolla sivulla, jotka on jo hiukan osa on sellaisia, no joo, kaikki nämä on niin kuin ajantasaisia muuten, mutta täältä puuttuu jonkun verran. Se, mikä tuossa on varmaan saattaa olla kiinnostavaa, jos joku teistä ei ole kokeillut ja tiennyt, että meillä on olemassa tämmöisiä konkreettisia VR-sovelluksia tehty, pienimuotoisia, ja niihin käyttöohjeita ja esittelyvideoita, ja ne kun on tehty hankerahalla, niin niitä sitten saa vapaasti toki käyttää. Tämän tyyppisiä meillä on olemassa, ja nimenomaan, mistä meillä Omniassa lähti aika lailla tämä VR, oli tämä sote-puolelle kotihoito vanhustyön simulaatio, missä sitten opiskelijat liikkuu tuolla vanhuksen kotona ja tekee palvelutarve kartoitusta ja arviointia, ja se on yhdistetty sitten oppimiskeskusteluun ja tämmöiseen skenaariotyöskentelyyn muuten, eli se on vain yksi osa ja se, miksi mä mielelläni niin kun puhun tästä, vaikka tämä on vanha, on se, että kun tämä oli yhdistetty siihen muuhun oppimiseen ja sitten, että mä sain olla ainakin toistakymmentä ryhmää, isompaa ja pienempää ryhmää, sekä suomenkielistä että suomi kakkoskielenä ryhmiä ja itse asiassa englanninkielistäkin ryhmää, niin seuraamassa, kun he käytti, niin tuli semmoinen mielikuva, että hei, mihin tämä soveltuu ja mihin ei, ja se oli sellainen iso oppimisen paikka mulle itselleni. Eli tältä sivulta löytyy monen sorttista materiaalia, mitä on tehty eri hankkeissa, varsinkin toi MR Amis ja V-Robotiikka 360, missä oli sitten useita muitakin kumppanioppilaitoksia. No toinen juttu, mitä mä ajattelin, että mikä saattaisi
olla, niin täältä muuten itse asiassa, sitten kun haluaa ladata näitä omalle koneelle näitä sovelluksia, niin itse asiassa pistetäänpä toinen linkki. Jaha, mä laitoin äsken vaan Jukka Vattukalliolle näköjään ton linkin. Sori, laitetaanpa kaikille. Jukka pääsi nyt niinku eturivin VIP-klubiin, mutta nyt tosta tulisi varmaan kaikille. Eli tuolla oli toi äskeinen sivu. Ja sitten siellä ne pitäisi lisätä linkki, jos ei siellä jo ole, tuohon seuraavalle sivulle, mistä saa ladattua noi kamat. Sitten mä ajattelin, että yhtä lyhyesti niin sanon, että kun meillä on tehty tämmöinen kurssi Metropolian kanssa XR uuteen todellisuuteen, ja siinä on kolme osaa. Eka osa on se, että mitä se XR on, niin kuin oppimisen, työelämän ja minkä muun näkökulmasta se nyt oli, ja kuluttajan näkökulmasta tai kansalaisen. Eli yksi on se, että mitä se on eri näkökulmista. Toinen on se, että tee itse, kokeile tehdä helpompi tai vaativampi AR, XR tai 360-toteutus. Siellä on sitten ohjeet ja tarkat tehtävät. Ja kolmas on sitten Metropolian kulttuurituotannon alalla tehtiin semmoinen, että jos olet tilaamassa itse asiassa, olet semmoisessa projektissa mukana, että pitää ymmärtää, mitä se XR on, niin minkälaisia asioita pitää ottaa huomioon. Ja täällä on sitten sekä niin kuin itseopiskelumateriaali että H5P:llä tehtyjä interaktiivisia tehtäviä ja simulaatioita ja videoita ja monen tyyppistä matskua. No, tämä tehtiin kanssa pari vuotta sitten ja tämä on hiukkasen ja siellä on puutteita ja siellä on jotain rikkinäisiä linkkejä ja sellaisia, niin mutta jos mä nyt otan vaikka tuosta esimerkin, otan vaikka mitä XR tarjoaa oppijalle, niin täällä on tyypillisesti, täällä on joku videoklippi ja sitten siihen liittyy jonkun näköinen keskustelu esimerkiksi tai joku muu tehtävä. Sitten täällä on erilaista oppimisen käyttöä, tuossa on HoloLensista pieni esimerkki, mutta sitten on ihan aitoa ammatillista käyttöä GE Healthcareista lähtien ja muistaakseni Boeingia ja ennen muuta, niin että miten käytetään AR tai VR ammatissa tapahtuvaa. Sitten täällä on jotain suomalaisia esimerkiksi Ekamin kampuksella olevaa simulaatio-oppimista ja tämän tyyppisiä juttuja. Mutta tämä on tosiaan joltakin osin todettu, että ei ihan vastaan, niin kun tämä oli hyvä harjoitus ja nyt sitten OAMKista Erkki Nuottila ja Sentriasta Ville Autio otti yhteyttä, että he haluaisivat sitä käyttää. No ilman muuta, tämähän on CC-lisenssioitu, että kuka tahansa saa tämän pohjaksi. Ja sovittiin itse asiassa niin, että tehdään tästä nyt sitten päivitetty versio niin, että OAMK, Sentria, Metropolia ja Omnia vastaa tiettyjen osien päivityksestä. Niin tämmöinen matsku on olemassa ja tälle kurssille voi liittyä. Mä pistän senkin tuohon chattiin ja tästä on tulossa uusi versio. Et jos teillä on jotain niin kun vastaavia tarpeita, niin tätä voi hyödyntää tai odotella sitten, että mitä hän saa siinä kakkosversiossa aikaan, eli mitä me saamme aikaan. Ja joo, eli mitäs mä ajattelin, että käydään läpi niitä VR-materiaaleja, mitä me on tehty, ja sitten tämä Moodle-kurssi, niin sitten mulla on yksi kokonaisuus vielä, mihin täällä nytkin mukana olevista, ainakin Rasmus on mukana. Katsotaan, onko täällä muita 3D-Bearista. Mistäs mä löydän osallistujalistan tuolta? Jussi pitäisi tulla tässä 10 minuutin sisällä. Niin. Joo. Niin, mitä on tehty yhdessä teidän kanssa, niin niistä on sitten juttua, mutta onko tämä Moodle-kurssi esimerkiksi semmoinen, että onko joku, joka saman tien tietää, että hei, olisi kiinnostunut ja sille olisi tarvetta? Ei. No Hanna ainakin voisi sanoa, että mielellään lähtisin kyllä tutustua siihen, että mitä kaikkea siellä on. Että. Joo, niin voitaisiin
ajatella niinkin, että kun me tehdään niin kuin sitä seuraavaa vaihetta, niin voitaisiin laittaa sulle tämmöinen avoin kutsu, että jos satut pääsemään ja kiinnostumaan siitä, että mitä me ollaan kehittämässä, niin nyt mä koitan muistaa laittaa korvan taakse, että laitetaan sullekin tiedot, missä mennään ja mitä mielellään, joo. Ja voisin kommentoida, jos siellä on jotain semmoista, mitä huomaa itse. Niin. Just, kiitos, joo. Näin. Ja varmaan siitä sitten näissä miiteissä tulee joka tapauksessa puhuttua kaikkien muidenkin kanssa. Mä voisin tuosta pakohuonepeleistä itse asiassa ottaa yhden videoesimerkin. Pieni hetki, mä kaivan oikeaan ikkunaan sen. Näytän sitä osittain, kun mä löydän tuosta YouTube-linkin. Tuommoinen. Ja se on 5 minuuttia, mutta mä ajattelin, että näytetään osa siitä ja puhunpa aiheesta samalla. Eli meillä YTO ja ammatin aineet kahdella alalla niin miettii, että no millä tavalla me nyt lähdettäisiin rakentamaan sellaista niin kuin korona-aikaan sopivaa, myös etänä toimivaa matskua. Ja tässä sitten tehtiin Vonda VR-alustalle, mä en tiedä onko kelleen tuttu, pistetään nimi tonne, yhdessä 3D Bearin kanssa aineisto, joka varsinaisesti on YTOn, niin kuin tämä tässä näin, että tämä on työelämässä toimiminen oppimiskokonaisuuteen, mutta tämä on suunnattu nimenomaan, tässä oli kaksi eri porukkaa, puhtaus ja kiinteistö, puhtaus- ja siivouspalvelut, jos mä nyt oikein muistan käsitteen, ja sitten toinen oli niin kuin kiinteistöhuolto. Ja niissä on osittain sama, osittain eri sisältö, ja siellä tulee sitten tämmöisiä erityyppisiä tehtäviä, joita pitää hoitaa, osata ammattikäsitteistöä, ja sitten tulee tilanteita, missä lapsi on sairaana, ja pitää tietää, että mitä tehdä, jos ei tiedä, niin lukee sitten tämmöinen niin kuin TES-pähkinänkuoressa nettiesitteestä, että no mitä tämmöisissä tilanteissa tehdään ja näin päin pois. Ja 3D Bearhän toimi älyttömän hienosti tässä niin kuin, tämän projektin niin kuin, ikään kuin rakenteista ja näin ohjaajana ja jeesas meidän opettajia tekemään tämmöisen valmiin käsikirjoituksen, että miten se kannattaa vuokaaviona tehdä ja sen jälkeen kun opettajat oli tehnyt niin kuin hyvin huolellisen käsikirjoituksen, niin eihän se sitten se tekninen toteutus ollut vaikeaa, että ei meillä tarvittu teknistä asiantuntijaa siihen, että Vonda VR:ssä se itse skenet tehtiin ja interaktiot, kun oli riittävän hyvä tämä käsikirjoitus, että siinä niin kuin jos olette, ja jos me Omniassakin päästään nyt seuraavaan vaiheeseen, niin jos olette tekemässä, niin ehdottomasti kannattaa pistää painopiste. Varmaan puolet ajasta meni siihen, että tehtiin se valmistelu hyvin, ja sitten ei tarvinnut niin kuin säätää. Että sehän on hidasta, jos niin kuin tehdään joku valmis VR-peli, ja sen jälkeen homma ei toimi. No, nyt sitten meillä niin kuin lähti ikävä kyllä Omniasta niin kuin just tässä kuvassa näkyvä Maija Myllykoski, siinä on muitakin tuttuja näkyy kuvassa, niin Maija lähti Humakkiin ja hän oli niin kuin se primus motori, joka olisi opiskelijoiden kanssa tätä vienyt eteenpäin ja sitten korona tuotti vähän tässä keväällä omia stressejänsä opettajille, niin tätä puolta me ei ole kunnolla päästy testaamaan muuta kuin ihan muutamien opiskelijoiden kanssa ja se on ollut nyt sääli. Tämä on niin kuin pienten testien pohjalta, tämä oli tosi, tosi hyvä kokemus. Toinen, mitä tehtiin, oli tuonne matematiikkaan ja sitten nimenomaan suunnattu kone- ja tuotantotekniikan opiskelijoille, jotka oikeastikin tekee sitten oppimisen yhteydessä aidon grillin, terassigrillin. Ja tämä on sitten semmoinen simulaatio, jossa heidän täytyy niin kuin osata ne matemaattiset geometriset laskut, että minkä verran on materiaalikulutus ja miten ne leikataan ynnä muuta. Ja siihen on sitten liitetty se, että okei, Omnian työsaleissa niin pitää löytää oikeat laitteet, minkä ääreen mennä ja mistä löytyy ne oikeat materiaalit. Ja tässä vaiheessa oletetaan, että opiskelija tuntee, että minne mennään ja mitä tehdään. Pitäisikö vähän tuosta hypätä eteenpäin.
Ja sitten täällä tulee, että okei, miten etenet. WandaVR:n hyvä puoli verrattuna esimerkiksi ThingLinkiin on se, että sieltä se pisteytykset tehtäviin ja sitten semmoinen niin kuin loppupalaute ja tämän tyyppiset tulee, se on niin kuin hiukan monipuolisempi. Mutta paljon näitä asioita pystyy tekemään totta kai muillakin ympäristöillä, jotka ei ole välttämättä sitten ihan yhtä kalliita kuin WandaVR. Mutta täälläkin sitten on laitettu esimerkiksi niin kuin lisäksi oppimisvideota ja tämän tyyppistä. Mutta sitten mitään tämmöistä niin kuin aikapainetta meillä tässä ei ole, niin kuin pakohuonepeleihin tyypillisesti kuuluu. Mutta muuten aika lailla samanlainen konsepti. Tätä on hiukan enemmänkin nyt sitten testattu, ja se mitä nyt on sanonut opettajilta palautetta, niin todella hyvä ja oikeastaan aika vaativa, että saa ne matikan laskut oikein. Niin tämmöistä tehty ikään kuin 360 kautta VR-puolella. Tätä voi pelata VR-laseilla aidossa virtuaaliympäristössä tai sitten ihan vaan niin kuin tietsikan ruudulla. Mutta hei, Rasmus, sä oot ollut mukana tässä, niin miltä se näytti sun kannalta? Ja jos joku on kiinnostunut, niin mitä kannattaa ottaa huomioon? Joo, todella mielenkiintoinen projekti kaiken kaikkiaan tuolla. Ja just sitä, mitä on kaivattu nyt korona-aikana, että miten voidaan konkreettisia toimenpiteitä harjoitella etänä, niin tämä vastaa just nimenomaan siihen kysymykseen. Ja niin kuin mainitsit, WandaVR tarjoaa just hyviä mahdollisuuksia tähän, että se on tosi avoin työkalu, että sinne pystyy tosi avoimesti liittämään kaikenlaista mediatiedostoa ja linkittää yhteen, että tavallaan suunnitella se juoni, että se on se, niin kuin sanoinkin, että se A ja O, että itse suunnittelu, että jos istutaan vaan sen ohjelmiston kanssa, niin sitten voi olla vaikeuksia päästä eteenpäin sen kanssa. Mutta hyvin suunniteltu työ on kaiken A ja O. Joo. Oliko teillä joku tarkempia kysymyksiä niin kuin tuon osalta? Hei, haluatko joku muu? Saman tien Rasmus osaa niin varmaan huomattavasti paremminkin vastata kuin minä näihin. Niin jos tämän tyyppisiä ajatuksia on, tuossahan nyt äsken Riikka ja Pasi siellä linjoilla sanoi, että heillä oli vähän tämän tyyppisiä ajatuksia, mutta he ei pystynyt jatkamaan. Mutta toivottavasti nyt sitten saatte katsottua tämän videon ja Rasmuksen sähköpostiosoite on varmaankin Rasmus, Rasmus@kommenemme.fi, no on, laittaa sen tuohon chattiin. Joo. Se chatissa se ei itse asiassa ikävä kyllä näy tuossa tallenteessa, mutta rasmus@3dbr.fi. Niin. Kyllä. Joo. Kyllä. Ja voin lisätä tuohon, että nyt on siis ollut paljon yhteenottoja just tämmöisistä projekteista, että tosi mielellään suunnitellaan kaikkien kanssa omia projekteja ja tarvehan on olemassa ja me nähdään myös tämä iso tarve, mitä Esko mainitsit tuossa alussa, että kun kerrankin tehdään tällaisia aineistoja, materiaalia, niin olisi myös saatavilla muille, että me parhaillaan suunnitellaan myös alustaa, että mistä nämä olisi saatavilla sit muille. Et vielä pikkasen auki se toteutus, ihan eksakti toteutus, mutta ehkä Jussi voi myös tässä myöhemmin avata sitä puolta. Joo, Jussi tuli linjoille. Jussi Kajala 3DBRista. Morjesta. Terve kaikille. Hauska olla täällä ja kiitos Eskolle, että järjestää tällaista hienoa luomusmittiä. Joo, tämä nyt näytti, että kun kerran siihen oksareikään pistää sormensa, niin siinä sitä on pidettävä, kunnes tulee joku toinen. Tuossa alussa mainittiinkin, että mä ekan kerran järjestin ja nyt tämä tokakin kerta, mä mielelläni näkisin, että tässä niin kun, ikään kuin tässä on puitteet olemassa ja jonkunnäköinen löyhä muistijälki kaikilla, että hei, perjantai, joka kuukauden viimeinen perjantai, niin tämmöiselle voi varata aikaa. Ja ei se vaadi niin kuin oppilaitosta, että jos esimerkiksi 3D Bear haluaa järjestää, niin sillä lailla, että ottaa vaikka jonkun kerran, että hei, sanotaan vaikka kesäkuun viimeisenä perjantaina, jos nyt kesällä sitten päätetään järjestää, tai sitten elokuun viimeisenä perjantaina, se voikin olla te jaatte jotain ideoita, että puoli tuntia voisi olla just tämmöistä, että yksi
järjestävä taho kertoo jotain, mitä itsellä on tarjota, ja sitten niin kuin vapaata keskustelua. Joo, mielellä otetaan vuoro esimerkiksi vaikka silloin elokuussa järjestämisessä. Loistavaa. Kiva, no niin. Tämähän sujuu hienosti. Joo. Koska sillä lailla se yhteisöllisyys myös säilyy parhaiten, että sitten tulee niitä eri näkökulmia, ja se palvelee parhaiten tätä. Eikä vaan niin kuin oppilaitosyhteisöä, vaan koko tätä skeneä, missä toimitaan. Kyllä. Mun pitää tässä vaiheessa sanoa, että jatkaa seuraavan palaverin, mutta Jussi annan mieltä tällä, jos saavat tätä tarkemmista kysymyksiä. Kiitos kaikille tässä vaiheessa. Hyvä. Palataan. Joo, kiitos Rasmus ja Jussille tiedokset, just tuossa kun juteltiin, mitä Omnian pakohuonepelissä tehtiin, niin minkä tyyppinen rooli teillä oli siinä ikään kuin kaitsea ja viedä eteenpäin tätä projektia niin, että ei juututa teknisiin lillukanvarsiin, vaan mietitään sitä kokonaisuutta, niin se oli se kiva puoli. Ja tämä on niin kuin vähän nyt sillä rajalla, että puhutaanko me nyt oikeastaan VR:stä, puhutaanko me 360, puhutaanko me kaksiulotteista ruudulla tapahtuvasta vai puhutaanko me VR-todellisuudessa käytettävästä, niin nyt me ollaan just sillä rajalla ja tuossa me päätettiin käyttää valtaosin 360-kuvia, että tämähän olisi voinut toteuttaa niin kuin VR-sisällöillä yhtä lailla. Mä ajattelin, että viimeisenä mä tuossa laitan vielä jakoon, tämänkin ehkä osa on nähnyt, otetaan tuosta linkki, eli meillä on kampuksen esittely ysiluokkalaisille alun perin tehty semmoiseen tarkoitukseen, mutta sitten tämä laajeni siihen, että ravintolapalveluiden catering-alan opiskelijoille myös tämmöinen 360-pohjainen oppimateriaali ja tehtäväpankki. Eli tässä on sitten, siellä on opettaja Oona, tai vanhempi lehtori Oona Hapakorpi vastaanottamassa tuossa noin, ja niin kuin näkyy, niin näissä kuvissa on sitten aika paljon kaikkia lisäsisältöä ja näistä pääsee sitten eteenpäin sekä suoraan linkeillä tai menemällä kuuntelemalla, katsomalla lisämatskua tai vaikkapa pohjakartoilla, että jos me menen nyt vaikka tuonne kellarikerrokseen, niin turvallisuussyistä näitä on vähän yksinkertaistettu, mutta täältä löytyy nyt sitten ideana, että mennään vaikka tuonne opetuskeittiöön ja täältä sitten löytyy muistaakseni, oliko tässä keittiössä lisämatskua? No tässä on vaan vähän, mutta täältä löytyy katsottavaa videosisältöä ja täältä löytyy sitten muutamia tehtäviä tai vastaavia. Niin. Ja nämä on toteutettu taas ThingLinkissä, niin kuin nyt tuosta alakulmasta näkee. Niin, tämä on semmoinen jatkumo, että mä en tiedä, että mihin sitä viivaa piirtäisi, että mikä on XR ja mikä ei. Nyt me ollaan ehkä vähän jo tänne esimerkin kautta tuossa vähän syrjässä. Tämmöisiä asioita mulle tuli mieleen. Onko sulla Kaitsu jotain, mitä sulle tulee mieleen, että Omnia niin kuin XR:n puolelta esittelisi? Koitetaan saada mikki päälle. Ei mulla nyt tällä hetkellä niin kuin XR:n puolelta ole semmoista, mitä nostasin, että mä nyt tällä hetkellä vääntelehdin niin tuon chattipottimaailman kanssa, että en ole oikein XR:ään kerennyt keskittymään. Ja mä just katson, että meidän hyvä kollega, jonka monet teistä tuntee myös, Pete Stockley, kun mä häneltä kysyin, että no mitäs meillä nyt tällä hetkellä on itse asiassa niin kuin AR:n suhteen, niin ne nyt on aika paljon niitä, mitä siinä ihan ekassa linkissä tuli jo jaettuakin siellä, että mitä me on kokeiltu, mutta se on jäänyt toistaiseksi aika pieneksi, että kyllä me edelleen odotetaan, että se valtavirtaistuu ja esimerkiksi semmoiset askeleet, että jos Appleltä nyt VR-lasit jossain vaiheessa tulee, niin AR-lasit, niin sen jälkeen se saattaa sitten lyödä itseensä enemmänkin läpi. Mutta saman tien niin kuin aasisiltana voisi kysyä, että onko jollakulla muulla enemmän kokemusta AR:stä ammatillisessa oppimisessa ja mitä te olette tehneet? Voin hypätä, jos muut ei halua kommentoida. Viimeisimpänä ollaan tehty AR:ssa tämmöinen taidenäyttely. Mä laitan tuohon linkin. Näyttää sitä, jos sopii.
Niin tämmöinen Joo, anteeksi, sanon tähän väliin, että mielellään näyttäkää, koska mä tiedän, että tätä tallennetta katsotaan ja noi linkit ei tule siihen nätisti, niin sitten näkyy ainakin tuolla selaimen osoiterivillä, joo. No, niin täällä on tämmöinen virtuaalinen taidennäyttely, joka siis, mä näytän vähän näitä taideteoksia, niin saatte vähän paremmin kiinni, niin tämä oli siis Keudon Pekka Halosen Akatemian ja Tartu Kunstikoulun välinen Erasmus Plus-projekti, jossa me oltiin fasilitaattorina. Ja siellä tehtiin tämmöisiä, näyttelyn teemana oli anamorfoosi, eli piiloviestit. Ja siellä sitten 3D-mallinnettiin tällaisia taideteoksia, tai sitten tehtiin käsi ja skannattiin. Ja mä näytän ihan muutaman, niin saatte kiinnittää olla, mikä tässä on ideana. Tuossa on vaikka tämmöinen, tämän nimi on Opionado. Ja kun pyörittää, niin tällä paljastuu sitten niin kuin piiloviestejä. Moni on ehkä nähnyt, niin kuin, vaikka sanomalehdessä on joku semmoinen nainen yhdestä kulmasta on nuori ja toista kulmasta on vanha, kun katsoo eri tavalla. Ja tässä on ihan samaa, mutta tällä tavalla nyt niin kuin 3D-nä. Ja tuolla tulee It Doesn't Matter, että on niin kuin vastauksia niin kuin tällaisiin mielipidepainotteisiin kysymyksiin. Täällä on tosi hienoja töitä, on myös sieltä Tartusta. Tuossa on niin kuin tämä on skannattu. Tässä on niin kuin mies maskin kanssa ja sitten kun se käännät tätä, niin paljastuu tämmöinen noitotohtorin nokka. Ja tämä ainakin saa, tämä niin kuin mulle tosi, taide on semmoista herättää ajattelemaan, niin tässä mulle tulee semmoisia ajatuksia, että koronaviruskriisi on pahaa ja vertauksia johonkin mustaan surmaan ja niin kuin, mitä tämä oikeasti tämä taiteilija haluaa tässä sanoa. Niin poispäin. Kaikenlaisia hienoja tosiaan skannaamalla ja 3D-mallintamalla. Tässä on tämmöinen paleettityö, jossa yhdestä suunnasta niin kuin näkyy, että tässä on, niin kuin, on tässä kaksi tanssia, mutta kääntelet, niin just täällä on tanssia yhdessä asennossa ja toisessa asennossa. Ja näistä me tehtiin tämmöinen lisätyn tulevaisuuden kokoelma. Se muuten löytyy 3D-peristä, jos etsitte hakusanalla Keudo Tartu, niin löytyy nämä kaikki taideteokset siellä. Ja siinä on idea, että osallistettiin sitten niin kuin katsojia, kun ei pystynyt järjestämään. Meillä oli itse kaapelitehtävä. Se fyysinen näyttely, mutta siinä nyt sitten koronan takia ei hirveästi tullut osallistujia, niin osallistuttiin tätä myötä sitten niin kuin, kaikki osallistuvat. Kuka tahansa, missä päin maailmaa onkaan, niin saa kännykästä etsiä nyt jo. Ei pelkästään niin kuin kattoa, mutta leikkiä ja pyörittelee ja löytää nämä piiloviestit sitten siellä lisätyssä todellisuudessa. Mun mielestä oli ihan todella hieno esimerkki taidealalla siihen, että mihinkä lisätty todellisuutta ammatillisessa opetuksessa voi käyttää, että määrästettiin taidennäyttely korona-aikaa kansainvälisessä yhteistyössä mahdollisesti. Täältä löytyy mutta tältä sivulta sitten 3D.uso, niin YouTube-striimi, 6,5 tuntia kovaa kamaa, siellä on kansainväliset, kutsuttiin niin kansainväliset taiteilijat, täällä oli tämä Alex Maxio Ukrainasta kommentoimassa töitä ja Suomesta Jiri Keller ja paras osuus, jos haluatte nopeasti sitten katsoa, mistä on kysymys, niin on tässä, kun opiskelijat esittelee omia töitä, ja se alkaa tuossa jossain 1,5 tuntia sisään ehkä nauhoitteessa, niin ne on mun mielestä tosi hyviä, kun se on paljon semmoisia juttuja, mitä ne näyttää ja kertoo se ajatusprosessi tavallaan siinä taustalla on melkein tärkeämpi kuin sitten ne lopulliset työt, niin siinä tulee hienoa kommentti. Toivon. Tuolla se esittelytilaisuuteen, niin siihen kuuluisi tietysti tämmöinen NFT-huutokauppa, että kuka haluaa ostaa sen originaali digitaali. Joo, meillä oli toi CryptoArt-keskusteluosuus siinä vartti tuossa ohjelmassa. Joo. Puhuttiin siitä, mutta sehän olisi, ja niin kuin ollaan mekin mietitty sitä totta kai meidän sovellukseen, että se voisi olla ihan hieno sovelluskohde, mutta ei tajan vielä nämä meidän taideteokset ehkä olla kuitenkaan sillä tasolla. Ehkä niistä voisi tähän jutun. Joo, ja sehän saattaisi olla, niin kuin, jos miettii vaikka jotain opiskelijoiden projektia tai hanketta tai oppilaitosta, niin sehän saattaisi olla ihan vain niin tämmöinen mediatäky myös se, että järjestetään NFT-huutokauppa, vaikka ei sen ihmeempää sitten vielä olisi. Kyllä, juuri näin. Ja kaksi muuta esimerkkiä. Karerian kanssa ollaan tehty turva-alalle AR-sisältöä, jossa sitten ideana on, että tehdään turvakartoitus niin kuin hyödyntää AR, eli siellä on niin kuin huoneita, oikeita huoneita, jonnekin mennään, ja sitten niiltä puuttuu esimerkiksi vaikka paloturvallisuuteen liittyviä asioita, jotka pitää pistää paikalleen sitten siinä, niin kuin, tässä pitää olla palosammutin, niin sun pitää tehdä tilasta sitten palo tai muu turvallinen sitten, hyödyntää lisättyä tuollaisessa turvallisuuskävelyssä. Ja sitten ollaan tehty tuon
Valkeakosken Vaon kanssa, niin tuota, ollaan tekemässä semmoista niin kuin tuoteesittelykokonaisuutta, jossa on urheilukauppakonteksti itse asiassa, ja siinä esitellään sitten niin kuin kyseisen kaupan valikoimaa sitten tällaisen lisätyn todellisuuden näyttelyn avulla. Mitäs salpauksen näkökulmasta? Te olette kuitenkin kanssa paljon tehnyt, ja mitäs Hanna tuossa jotain jutteli jo aluksi, niin Pekka, onko sulla jotain näihin VR-AR-kuvioihin jotain? No ei mulla mitään nyt suurta mullistavaa, että meillä on tuossa tuon ISU-hankkeen kautta hankittu pari HoloLenssia nyt meille, jossa toinen on tässä mun työpöydällä ja sitten toinen on tuolla Lammassaaren Mikan työpöydällä. Niin tota, jotain pientä yritetään sinne kyllä tässä, kun aikataulut antaa aina myöten, niin vähän valmistellaan, mutta ei ole mitään suurta. Ja sitten mä sain tuossa eilen itse asiassa postitoi tuommoisen yhden Glass VR:n testiin, en ole sitä vielä ehtinyt tuossa noin käpistelee muuta kuin laatikosta otin ulos. Niin ajatuksena olisi, että me saataisiin tänne salpaukseen yksi tällainen näitä uudempia Glass VR-paketteja. Tonne. Meillä on sellainen laitelainaama, mistä pystyy lyhyeksi aikaa lainailemaan noita tuommoisia niin kuin kameroita, tabletteja, läppäreitä, siellä on sellainen pien varasto niitä, niin jos on jotain erityistarvetta tota, niin pystyy tosiaan sieltä lainaamaan opetuksen käyttöön niitä tai siis muuhunkin käyttöön. Mutta se on sellaista lyhytaikaista lainausta ja itse asiassa sinne tuli muuten 3D-tulostin tuossa pari viikkoa sitten, että sitä on nyt meidän opiskelijat, meillä on sellainen Top-IT-palvelu. Datanomi-opiskelijoita, jotka tarjoaa opiskelijoille sekä henkilöstölle IT-palveluja siinä meidän tietohallinnon kanssa, niin he on nyt sitten saanut siitä vähän semmoista pientä intoa sinne tutkiskella tässä, kun tuen tarve hiljenee niin sanotusti, niin ne on tulostanut esimerkiksi tuonne Hannan putiikkiin niin tämmöisiä, mitä ne nyt oli, lääkeannostelupillereitä, että pystyy harjoittelemaan sitä, niin eilen niitäkin siinä samalla vilkasin, kun kävin siellä, niin ne oli ihan aidon pillerin näköisiä ja kokoisia, että voi vaikka erehtyä. Niin te voisitte myös tehdä saman kuin Jukka Vattukallio tuolta Ylä-Savosta jo mainiosti täydensi, että laittaisi vähän niitä omia hankkeita tai tulokulmia tuohon Google Dokkariin ja sieltä löytäisi, että esimerkiksi just mä Jukan osalta tuossa nyt luen, että mitä teillä on menossa ja sulla on ensimmäisenä työpöydällä 360 ympäristöt, niin tota, sä oot aika tuore Jukka, mutta osaatko sä kertoa, että mitä te nyt konkreettisesti olette tuolta osin tekemässä? Joo, tosiaan 3 viikkoa sitten aloitin täällä YSAlla tässä projektiasiantuntijana, ja tosiaan 360 ympäristö, ollaan nyt ensimmäisenä. Nämä digihankkeet, missä mä olen mukana, niin liittyy paljon turvallisuuteen ja tähän turvalliseen kouluympäristöön, niin sitä kautta sitten näitä turvallisuuskävelyjä nyt ensimmäisenä ruvetaan niin kuin virtualisoimaan, ja tänne YSAlle on hankittu tuo Tinglink, niin sen pohjalle lähdetään sitten rakentelemaan sitä 360 kuvilla ja videoilla, ja sitten lisätään sinne sitä sisältöä, ohjeistusta sitten ja toimintaohjeita ja pelastussuunnitelma osioita ja muita, että tarkoitus olisi sitten, että opiskelijat voisivat sillä niin kuin ensin perehtyä asiaan ja sitten sama asia tehdään vielä käytännössä sitten, mutta että ensin askeleet otettaisiin virtuaaliympäristön kautta. No tuo on varmaan semmoinen, että kunhan teillä syksy koittaa ja pääsette eteenpäin, niin sä jossain vaiheessa jaat sitten lisää tietoa että, ja näytät, että mitä on. Joo, kyllä, ilman muuta. Mites mä katselen osallistujalistaa, että onko jollakulla nyt jotain mitä haluaisit tuohon jatkaa juttua, tai mistä ei ole puhuttu, mikä olisi ajankohtaista nyt? No voisin, että puhuitte siitä niistä niin kokemuksien jakamisesta, niin voisin siitä kommentoida, että meillähän on tietysti kansallisia semmoisia sivustoja, AOE ja niin poispäin, missä voi jakaa näitä sisältöjä, mutta mun mielestä se ei ehkä kuitenkaan paras järjestelmä nyt sitten tällaisten niin virtuaalisisältöjen
jakamiseen, että meillä voisi olla joku hyvä paikka olla niin kuin Suomessa, jossa näitä voisi sitten koota ja jakaa yhteen. Ja sitten en tiedä, kuka tästä niin kuin ottaisi koppia, mutta me voidaan ainakin 3D-perissä jollain tasolla ottaa. Ja me nähdään se silleen, että niin kuin tavallaan kun ihmiset tekee sitten eri sisältöjä Suomessa, niin totta kai, jos ne on jollain strategiarahalla tai muulla kehitetty, niin niitä pitäisi olla saatavilla sitten toiselle helposti. Ja tämä niin kuin voisi onnistua myös meidänkin kautta, jos sitten tähän ei tule niin kuin muuta ratkaisua. Mutta erityisesti totta kai meitä sitten kaupallisena toimijana kiinnostaa kansainvälinen vienti sitten yhdessä näiden asiakasorganisaatioiden kanssa sitten enemmän. Ja siinä sitten kysymys on, että mitä näitä sisältöjä voi hyödyntää osana tämmöistä kansainvälistä vientiponnistusta käännettynä englanniksi ja sisällyttänä johonkin muuhun sisältöön tai tarjottuna sitä kautta. Niin meillä on muutamia suunnitelmia niin kuin tämän suhteen, ja me ollaan kehittämässä niin kuin tämmöistä itse asiassa verkkosivustoa, 3D-per-edu niin kuin sivua, ja tämä voisi toimia platformina ainakin sitten niille, jotka haluaa niin, tällaisten sisältöjen jakamiseen, ja niin kuin voitaisiin miettiä tavallaan fiksusti just se, että tavallaan niin kuin Suomessa ihmiset pystyy vapaasti jakamaan keskenään, miten haluaa, ja se ei olisi niin kuin minkään niin kuin säännön tai niin kuin muun vastainen. Mekin ollaan arvopohjainen toimija, halutaan mahdollistaa niin kuin tällainen juttu kaikille, jos sitä kukaan muu ei tee. Totta kai sitten olisiko parempi, että se olisi jossain julkisessa paikassa, mutta jos semmoista ei synny, niin me otetaan tästä koppia tehdään tyylisesti. Ja sitten myös se, että niin kuin me rupettaisiin pikkuhiljaa miettimään yhdessä jollain foorumilla niitä kansainvälisen viennin pelisääntöjä ja niin kuin niitä, että jos vaikka Omnia kehittää sisällön ja sitä käyttää osana tämmöistä niin kuin akatemiamyyntiä jonnekin VR-sisältöjen kehitykseen jonnekin, niin miten niitä tuottoja jaetaan ja muuta, niin tälle niin kuin semmoista pohjakeskustelua voisi olla hyvä käydä. Ja mä näen, että tässä se iso panostus tulee ehkä olla jossain vuoden kahden sisällä, koska nyt nämä sisällöt on vielä niin kuin aika alussa, ja mitä itse olen jenkkimarkkinaa paljon tehnyt, niin ne ei ole vaan semmoisia, että pistät ja myyt. Se ei tule varmasti onnistumaan, että se vaatii tosi paljon työtä ja räätälöintiä ja hiontaa ja kohdemarkkinafokusointia ja sisällyttämäksi niin tuolla isompaa tarjoa, mutta se työ voisi olla hyvä aloittaa jossain vaiheessa, ja se meillekin on toki tärkeää. Minna taitaa olla nyt kahdessa palaverissa samaan aikaan, mutta jos Minna kuulit, niin Ei, kyllä mä oon ihan yhdessä. No niin, okei. Joo, mä jo tuolla chatissa huutelinkin, että heti tässä niin kuin vaadittaisiin nyt jotakuta vähän niin kuin nykimään naruista, että saadaan jotain yhteistä, mutta laitoin myös tuon Minnan perustaman Facebook-ryhmän linkin tuonne vielä uudestaan, että sähän perustit sen juuri sitä varten, että meillä ei oikein ole semmoista yhteisen kehittämisen ja tiedonvaihdon kanavaa ollut, niin tuo on varmaan semmoinen, missä näitä ajatuksia olisi hyvä kehitellä eteenpäin. Joo, ja nythän liittyen siihen ammatillisen koulutuksen uudet oppimisympäristöt ja ratkaisut siihen kehittämishankekokonaisuuteen, niin siellähän niin kuin opetushallituksesta niin kuin meidän IT-arkkitehdit lähtee tekemään sellaista mallinnusta, että mitä teknologioita siellä on niin kuin sisällä, jotta saataisiin sitä karttaa vähän, että minkä tyyppisiä ratkaisuja on niin kuin käytössä ja mitä kokeillaan tällä hetkellä ja mikä se olisi se tulevaisuuden suunnitelma. Ja se on just sitten sitä, että pohditaan sitä erilaisten ratkaisujen yhteentoimivuutta ja sellaista, että miten ja mikä, niin kuin tavallaan, mitä me saataisiin yhteiseen käyttöön, niin Jussille ja kaikille niin kuin muillekin toimijoille, että yritettäisiin saada sitä yhteistyötä tässä näitä, että saataisiin sitä skaalautuvuutta ja yhteiskäyttöisyyttä, koska myöskin niin sit valtioavustushankkeissa on se tavoitteena ollut aina, että saadaan ne, niitä tuotoksia ja tuloksia yhteiseen käyttöön, niin meitä löytyy tähän niin kuin apua, ja nyt se ensimmäinen meetingi on käynnistetty, ja sitä niin kuin jatketaan, että se vahvistuu, että tässä vaan niin kuin saadaan niin kuin peruskuviota, selvitetään ensin, että mitä on käytössä, ja sitä kautta lähtee. Joo, voidaan Minna jutella tuosta muillakin ajoilla, jos haluat. Mielellä ollaan mukana tarvittaessa, jos se vaan on soveliasta. Joo, että se lähtee sieltä niin kuin se valtioavustushanke kärki edelleen ja selvitetään, että mitä siellä on niin kuin käytössä tällä hetkellä ja mitä kehitetään ja mitä käytetään.
Mites tota, nyt sitten mietin tässä, kattelin, että etit, tai itse asiassa mä en kattele kelloa muuten, mutta tuossa tuli koira sanomaan, että pitäisi päästä jonnekin. Tuumaan sitä, että kesälomat koittaa. Mä todennäköisesti olen juhannuksen jälkeen lomilla sekä kesäkuun lopun että et heinäkuun lopun. Niin tota, niin. Hauska. Onko joku, ootteko te halukkaita jatkamaan myös kesän aikana vai lähdetäänkö me siitä, että meillä olisi sitten elokuun lopussa ja silloin ehkä Jussi ja kumppanit 3D Bearista voisi ottaa koppia ja sitten mahdollisesti Pekka ja Hanna tuolta Salpauksesta ehkä sitten syyskuun lopussa koppia tai mitä ajatuksia tulee jatkosta? Varmaan syksyllä on hyvä jatkaa, mutta en osaa vielä Salpauksen puolesta luvata koordinointiaikaa, järjestelyaikaa, mutta eiköhän sekin jossain kohtaa voisi onnistua. Me voitaisiin varmaan ottaa se syys- tai lokakuu me vastuulle sieltä sitten. Joo, ei tätä tarvitse. Joo, ole hyvä, Minna. Ottaa vaikka elokuun puoliväliinkin, mutta onko se hirveän kiirettä aikaa tietysti sitten? Se saattaa vähän olla. Joo, olla. On. Joo. Siinä mielessä ehkä tämä kuukauden viimeinen perjantai on turvallisin tästä elokuunkin osalta. Joo, ehkä me pidetäänkö me kesälomakausi, että itse kanssa katsoin tuosta kesäkuun lopussa olen lomalla. Mutta sitten heinäkuun niin kuin siellä viikolla olisin paikalla, mutta sitten varmaan joku kukaan muu. No oikeastaan just toi, musta tuli hyvä idea, että eihän niin kuin tarvitse olla nyt, että nyt sovitaan kokous johonkin. Meillä on, mä oon laittanut ton Zoom-linkin niin, että se on joka kuukauden viimeinen perjantai, ja sitähän voi käydä vaikka kurkkaamassa, että no, sattuuko täällä olemaan ketään, ja jos ei, niin sitten plompsahtaa ulos tai jää roikkumaan hetkeksi, ja jos sillä sattuu olemaan, niin ihmiset juttelee just siitä, mikä sattuu kiinnostamaan. Senhän voisi tehdä niin, että laittaa kato postauksen tuohon Facebook-ryhmään niin kuin vaikka päivää ennen, että olen huomenna paikalla. Tai että tuleeko muita? Joo, me tosiaan voidaan 3D-pärissä sitä viimeisestä elokuulikuusta huolehtia, jos näillä puheilla sovitaan. Saatanpa itsekin ilmestyä sinne heikon lopussa. Mun pitää itse lähteä nyt koronarokotukseen itse asiassa. Kiitän teitä tässä vaiheessa. No. Selvä. No niin, sama juttu. Mä joudun kanssa siirtymään. Moi moi. Moikka. Moi moi. Joo, mä voin vaikka laittaa tuohon Amdigi 2020-ryhmään jonkun päivityksen tästä näin, mutta mä lopetan nyt tallennuksen tähän.